Moi, mä oon Eerika ja pyöritän helsinkiläistä catering- ja leipomöyritystä nimeltään Bakerka. Mun ystävä Ronja täytti 30 pari viikkoa sitten ja mä sain tehdä hänelle ihanan vaaleanpunaisen vintage-kakun. Tää kakku oli noin 50 hengelle, mikä tarkoittaa, että se tulee olemaan 2 kerroksessa ja yleensä tykkään mennä aina paikan päälle viimeistelemään. Kun noi kakut oli päällekkäin, niin mä rupesin pursottamaan. Eka mä tein kaikkiin kerroksiin tommosen simppelin, mikä toi nyt on, onks toi tommonen simpukka pursutus, tommonen edestakas. Mä tein vähän tän tyylisiä pursutuksia. Sitten tietenkin lisäsin vähän varrellisia kirsikoita. Sitten vielä lisäsin pari viimeistä juttua. Ja siis tässä lopussa vaan piti sanoa, että nyt riittää. Tää oli niin ihanaa tehdä tätä kakkua, mutta vaan jossain vaiheessa pitää sanoa, että nyt se on valmis. Ja tämmönen siitä tuli. Mä tykkäsin tosi paljon miltä tää näytti. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavalla kerralla.